Näyttänyt reinoja, reilu 25 vuotta. Ne on kävellyt ne puhki, mutta ne ikävä kyllä ne kesti 20 vuotta. Ne on niin perusteellisen liukkaan. Ja mulla kun kaveri oli sitten semmonen nopijalkainen mieli, mulla piti juosta vieressä, niin mulla oli koko ajan semmonen, mä luulen, että mulla on reinot tehty luistelemista varten, vaan kyllä ne soveltu erittäin hyvin siihenkin. Joo, talvikelissä puhuttiin tuolta ja iso on syöttöllä, sitä luisteltu parikymmentä vuotta niitä. Ja uudet on nyt ja ne ei ole niin liukkaat, mutta tuntuu entistä paremmat. Ja sitten, mutta ainoa ongelma, kun mennään aina saunaan karavana, niin siellä on reinoja vaan rivissä, että aina saa, että kyllä se tietenkin vähän niin kuin moskeja menee, että aina parraat jengen kerkiätä valita. Mutta kun kaikki reinot on yhtä hyviä, niin miten sä sitä valitset? Että on pikku probleemi. Ei tämä kummempaa tällä kertaa.